se olisi testissä tällaista ranskalaista laatuteknologiaa. Ranskalainen kun tekee auton, niin ne suunnitellaan ensinnäkin paskeri päässä ja juodaan vitusti sitä punaviiniä. Ja samalla mietitään sitä tilannetta, että jos haluaisi juoda täällä autossa sitä punaviiniä, ei välttämättä kuljettajan penkillä, mutta jossain muualla, niin tällainen korkeusvara on korkea, täällä ei pääse iskemään päätänsä saatana tuonne kattoon. Ja täällä on tällainen raikastin, mikä raikastaa tämän saatanan lämpötilan helteilläkin. Voitajalla helvetin teillä, saatana, kuumilla teillä, tällaisella vehkeellä. Ja persvaosta tippuu jääpuikkoja ja elämä hymyilee. Ja kyyti on tasaista. Kyyti on tasaista ainakin vielä vittu 100 000 kilometrin verran. Sitten sen jälkeen alkaa kilinet ja kolinat ja sitten tippuu taka-akselit ja sun muut saatana. Johan täällä on 300 ajettu. No niin, mutta sitten vähän mennään vielä lisää, niin sitten alkaa ongelmat saatana. En mä tiedä, kyllähän tää vaikuttaa ihan jees vehkeeltä. Siis silleen, että, mutta siis jotenkin en tiedä, koska ne sähköviat sitten alkaa tässä keksinnössä. Että vai onko ne jo viisastuneet sitten siinäkin hommassa? Joo. Miksi tää on näin mutkasta tää tie? Mennään käymään Vierumäellä saatana ja tuolla noin. Pitäisköhän sinne pykältää nyt vittu sitä pienempää kehiä, että päästäis tämmönen mäen nykkylä tässä ylös. Joo. Ei tässä näköjään tarvi ku vittu istuu ja vähän kaasua painella ja tälleen. Nyt joutui kyllä painaa kytkintä, kun ei ole osannut ranskalainen laittaa automaattiluotaa tähän vehkeeseen. Tai tähän malliin on ollut liikaa viiniä veressä, ettei ole laitettu mukavuuksia. Menee se näinkin.